esitys sinne teidän suuntaan. Hyvä juttu. Joo, no niin, eli tervetuloa tosiaan kaikki tähän Discover EU:n lähtijäinfoon ja onneksi olkoon kaikille, olette hienosti voittaneet tämmöisen Discover EU-junamatkakortin, millä pääsette sitten reilaamaan ympäri Eurooppaa. Se on kyllä varmasti ainutlaatuinen ja hieno mahdollisuus kaikille. Tämän lähtijäinfon ohjelmasta niin tähän alkuun kuullaan siis vähän, että millaisia erilaisia mahdollisuuksia nuorille on näiden EU-nuoriso-ohjelmien kautta saatavilla. Ja Discover EU:han on yksi näistä, tai kuuluu tähän EU-nuoriso-ohjelmiin yhtenä tämmöisenä toimintona. Ja sitten saatte myös vähän käytännön vinkkejä tuohon Discover EU-junamatkailuun. Ja sitten me myös kuullaan kahdelta tämän Discover EU-matkan tehneeltä nuorelta niin kuin kokemuksia ja näkemyksiä siitä, että millaista on olla siellä matkalla, mitä kannattaa huomioida ja esimerkiksi vaikka ympäristöystävällisyyteen liittyen, niin tämmöisiä hyviä huomioita sitten heiltä. Ja teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä tuossa tämän tilaisuuden loppupuolella ja vastata myös semmoisen palautekyselyyn. Ja toivotaankin, että kaikki vastaisitte siihen palautteeseen, niin saadaan sitten kehitettyä näitä lähtijäinfoja jatkossa. Ja voitte myös kysyä chatissa. Pyritään vastaamaan chatin puolella kysymyksiin mahdollisimman hyvin. Ja sitten jokaisen tämmöisen osion jälkeen on periaatteessa lyhyt hetki, niin voidaan ottaa siinäkin pari kysymystä myös käsittelyyn. Niin saadaan vähän tauotettua tätä ohjelmaa. Ja mun nimi oli Ari Huotari ja olen töissä täällä opetushallituksessa ja EU-nuoriso-ohjelmien parissa. Ja sitten mulla on täällä mun kollega paikalla myös. Moikka vaan kaikille. Mä oon Niinikosken Laura ja mä oon tuossa samassa nuorisoyksikössä Arin kanssa. Eli meillä on siellä Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ja sitten myös tämä Discover EU, minkä parissa työskennellään. Niin kiva, kun olette kaikki paikan päällä. Yes. Ja sitten meillä oli tosiaan kaksi matkalla ollutta nuorta, Taika ja Vilma, niin sitten voitte vaikka esitellä itsenne tässä alkuunkin lyhyesti, että vaikka vilauttaa kamerasta, että keitä olette, niin pääsette sitten toki ääneen enemmän kuin oma osio. Moi kaikille, mä oon Vilma. Mä olin viime vuonna Interrail-elämässä ja mä tulin vähän kertoa teille mun reilistä ja antaa vähän vinkkejä, niin vähän myöhemmin kerron niitä sitten teille. Ja mä oon Taika ja mä oon Helsingissä ja mäkin olin viime kesänä reilaamassa ja on sitten myös itse omia vinkkejä ja kokemuksia. Jes, hyvä juttu, kiitos. Ja vielä pari tämmöistä käytännön juttua tähän, tähän lähtijäinfoon, niin tosiaan muistetaan pitää toi mikki suljettuna, kun ei ole itse äänessä, niin ei tule mitään häiriöitä. Ja voitte kysymyksiä sitten esittää siellä chatin puolella, tai sitten voi myös käyttää, siellä on semmoinen käsinappula, niin sitten voi tämmöisen käden nostaa ylös, niin sitten annetaan puheenvuoroa tarpeen mukaan. Ja tosiaan tämän tilaisuuden loppupuolella sitten voidaan sitten ottaa kysymyksiä lisää ja vastataan niihin sitten. Näin. Tässä nyt alkuun tosiaan semmoinen lyhyt info kaikille näistä EU-nuoriso-ohjelmista. Elikkä meillä on siis kaksi nuoriso-ohjelmaa EU:lta tarjolla, mitkä niin kuin mahdollistaa nuorille kaikenlaista kivaa. Ja nämä on siis Erasmus Plus nuorisoalalle ja sitten Euroopan solidaarisuusjoukot. Ja näissä on erilaisia tämmöisiä niin kuin rahoitusmahdollisuuksia, mitä kautta sitten pääsee niin kuin kansainvälistymään ja tekemään kaikenlaista kivaa ulkomailla ja esimerkiksi tapaamaan muita nuoria ja ehkä saamaan uusia kokemuksia, oppimaan kaikenlaista.
Eli ensimmäisenä nuo nuorisovaihdot, niin ne on siis tämmöinen Erasmus Plusan tämmöinen hankemuoto, missä nuoret vaikka kahdesta eri maasta sitten tapaavat toisensa ja sitten suunnittelevat sen nuorisovaihdon teeman yhdessä ja tekevät jotain toiminnallista kivaa yhdessä. Ja jos vaikka kuulut johonkin nuorisojärjestöön tai teillä on isompi nuorten ryhmä, niin periaatteessa voitte tämmöiseen nuorisovaihtoon hakea mukaan. Mutta yleensä tähän lähdetään jonkun organisaation kautta mukaan, eli jos on vaikka joku järjestö tai olette vaikka kunnan nuorisopalveluissa jollain tavalla mukana, niin sitten sitä kautta voi lähteä myös nuorisovaihtoa mahdollisesti tekemään. Mutta tämä on hyvä tiedostaa, että tämmöinen mahdollisuus on olemassa. Se on tarkoitettu aina tuonne 30 ikävuoteen asti, eli voi sitten osallistua vähän myöhemminkin tämmöiseen, jos kiinnostaa nuorisovaihto toteuttaa. Sitten on tommosia solidaarisuushankkeita. Ne on semmoisia pienimuotoisia projekteja, missä pieni tai vaikka vähän isompikin nuorten ryhmä tekee jotain hyvää muille nuorille tai muille ihmisille tai yhteisölle tai ympäristölle. Vähintään pitäisi olla 5 nuorta siinä ryhmässä ja sitten ihan sen oman idean kautta, että miten haluaa niin kuin muuttaa maailmaa tai miten haluaa parantaa jotain yhteistä asiaa, niin sitä voi sillä hankkeella sitten edistää. Ja tähän on sitten rahoitusta haettavissa niin, että 500 euroa kuussa saa siihen niin kuin toimintaan, että tehdään jotain kivaa yhdessä ja hyvää yhdessä, niin tämmöinen mahdollisuus on. Ja tämä on siis erityisesti niin kuin nuorille tarkoitettu, nuorten ryhmille tarkoitettu juttu. Sitten on toi solidaarisuusjoukkojen vapaaehtoistyö, eli jos vaikka tämän Discover EU-reissun jälkeen kiinnostaa sitten lähteä vapaaehtoiseksi ulkomaille, niin se on mahdollista myös. Eli on mahdollista lähteä vaikka puoleksi vuodeksi tekemään johonkin vaikka ympäristöteemaseen organisaatioon jossain ulkomailla, niin vapaaehtoistyötä. Se voi olla ihan kaikenlaista on tarjolla. Näitä vapaaehtoistyöpaikkoja on ympäri Eurooppaa satoja, eli varmasti niin kuin löytää itseään kiinnostavia mahdollisuuksia. Niin kannattaa ehdottomasti siihenkin tutustua. Sekin on sitten ihan sinne 30 vuoteen ikävuoteen asti sitten tarjolla. Ja sitten on vielä tämä Discover EU, ja nyt olette jo itse asiassa EU-nuoriso-ohjelmissa sisällä, kun olette tämän Discover EU:n matkakortin voittaneet, niin pääsette tänne reilausmatkalle. Ja näiden linkkien takaa sitten löydätte lisätietoa näistä mahdollisuuksista, ja tämä esityshän ilmestyy tuonne meidän kotisivuille. Laura voi vaikka linkata sen sivun, minnekä me sitten tallennetaan tämä esitys, niin sitten sieltä voi niitä myöhemmin vielä sitten katsoa. Ja muutenkin kaikki nämä tiedot löytyy meidän kotisivuilta, niin kannattaa sitten sinne ehdottomasti tutustua. Vielä Discover EU:sta pähkinänkuoressa, varmasti kaikki tiedättekin, mistä on kyse, mutta että taustana on se, että EU haluaa tarjota kaikille nuorille mahdollisuuden hakea näitä Discover EU-matkakortteja. Tämä on tarkoitettu tosiaan vain 18-vuotiaille nuorille, eli kun olette tullut täysi-ikäisiksi, niin sitten halutaan tarjota tämä mahdollisuus, että pääsee tutustumaan muihin maihin ja muihin kulttuureihin ja tapaamaan muita eurooppalaisia ympäri Eurooppaa eri maissa. Ja siinä samalla kyllä oppii varmasti kaikkein hyödyllistä myös itsestään siinä matkan varrella, kun siellä junilla reilailee ympäriinsä. Ja mukanahan tässä Discover EU:ssa on siis kaikki EU-maat ja sitten Islanti, Liechtenstein, Pohjois-Makedonia, Norja, Serbia ja Turkki. Ja näissä kaikissa maissa, siis EU-maissa ja näissä listamaissa, niin sitten voi periaatteessa matkustaa tällä Discover EU-matkakortilla. Ja
tosiaan tämä Discover EU tarjoaa sen matkakortin, minkä olettekin saanut, ja siihen on se appi, missä se toimii, ja sitten teille on myös tarjolla erilaisia alennuksia kaikenlaisiin palveluihin ympäri Eurooppaa, eli kannattaa ehdottomasti niitä alennuksia hyödyntää, kun olette siellä reissun päällä, niin siinä saattaa säästää paljonkin sitä käyttörahaa, kun muistelee niitä alennuksia sitten hyödyntää. Ja matkustusaikaahan teillä on siis aina tuonne 30 päivään asti, ja sitten voitte valita sen fixed tai flexible vaihtoehdon siihen matkakortille, kun matkustatte tai ennen kuin lähdette sinne matkalle. Ja nyt oikeastaan mulla ei ole sen enempää, että Laura jatkaa tuosta sitten eteenpäin, niin tämmöisiä käytännön vinkkejä. Yes, eli ihan ensimmäisenä teidän kannattaa tallentaa muistiin tuommoinen nettiosoite kuin start-discover.eu. Ja siellä on tämmöinen Help Center, joka palvelee teitä nyt ennen reissuun lähtöä ja sitten myös reissun aikana. Eli se on niin kuin se tavallaan nopein kanava saada vastauksia mihin vaan kysymykseen, mitä teillä herää ennen tätä reissua ja sitten sen reissun aikanakin. Ja se on myös siellä Discover EU Travel-sovelluksen kautta, niin se Help Center toimii myös sieltä, niin sitä teidän kannattaa ehdottomasti sitten hyödyntää. Ja sitten on tämmöisiä kuin meetups, eli tämmöisiä tapaamisia siellä teidän reissun aikana, niin jokainen kansallinen toimisto, niin kuin missä mekin täällä Arin kanssa työskennellään Suomessa, niin vastaavat eri maissa järjestää sitten teille reissaajille tämmöisiä tapaamisia tiettyinä aikoina ja tietyin ehkä teemoin ja sisällöin. Ja kannattaa ehdottomasti tuossa noissa dioissa on toi linkki, eli sinne portaalin sivuille, missä on ihan oma sivusto näistä meetupeista, niin sieltä pääsee etsimään, jos teitä kiinnostaa vaikka nyt sitten reissun aikana, olette vaikka Sloveniassa ja haluaisitte siellä osallistua tämmöiseen meetupiin, niin sieltä voi käydä katsomassa, että järjestetäänkö. Ja niihin pitää aina ilmoittautua erikseen, ja niissä on sitten ohjelmaa, se voi olla yksi päivä tai sitten kaksi päivää, ja sisältää sit usein sen majoituksen ja ruokailun, eli tosi hyviä tapoja sit samalla päästä tutustumaan muihin reissaajiin ja sit vielä saada siinä kaiken kukkuraksi ilmaiset majoitukset ja ruokailut ja vähän jotain ohjelmaakin, niin ehdottomasti kannattaa nämä pitää mielessä, mutta että muistakaa sitten, että jos näihin ilmoittaudutte, niin ne on yleensä aina sitovia ilmoittautumisia, että ei kannata kuitenkaan sitten lähteä ilmoittautumaan sillä mielessä, että no ehkä osallistun, vaan että siinä kohtaa pitää kyllä olla aika varma sitten, että sinne myös osallistuu, koska varmasti niihin on paljon aina halukkaita osallistujia mukaan. Jes, mennään eteenpäin. No sitten turvallisuudesta on aina hyvä huomioida, että on etukäteen tehty valmisteluja senkin suhteen, ja niistä tärkeimpänä on, että teillä on matkavakuutus kunnossa. Kannattaa varmaan tarkistaa teidän jokaisen, että voisiko olla niin, että teidän vaikka kotivakuutuksen yhteydessä joskus on niinkin kattavat ne, että sinne on jo otettu samaan syssyyn matkavakuutus. Se ei ole todellakaan itsestäänselvyys. Jos teille ei sitä matkavakuutusta ole, niin ehdottomasti kannattaa semmoinen hankkia. Se ei montaa kymppiä maksa ja se voi tulla hyvinkin tarpeeseen. Siitä kuullaan vähän lisääkin meidän kokemusasiantuntijoilta, miten hyödykäs se voikin olla. Ja sitten myös tämmöinen kuin eurooppalainen sairausvakuutuskortti, joka tulee Kelasta. Ja ainakin mulle itsellenikin esimerkiksi tuli nyt just tässä talven aikana
uusi päivitetty suoraan postitse. Et se on varmaan se yleisin tapa, että se, sen saa omasta postiluukusta, mutta jos teille ei ole olemassa tuommoista sairausvakuutuskorttia, niin kannattaa Kelasta kysästä, että mistä te sen saisitte. Sen saa varmasti ihan netistäkin tilattua. Eli se on myös sitten noissa EU-maissa niin, julkisen terveydenhoidon piirissä pääsette samalla hinnalla kuin sen maan kansalaiset. No sitten kannattaa ehkä, vaikka kuulostaakin vähän vanhanaikaiselta, niin kannattaa harkita myös sitä, että ottaa ihan tulostetut paperiversiot tärkeimmistä varauksista ja asiakirjoista. Et ei ole huono idea ollenkaan ottaa vaikka passiin siitä tietosivusta ja kuvasivusta kopio ja tulostaa se ja sitten tosiaan jostain tärkeimmistä matkavarauksista, koska ikinä ei voi tietää, mitä reissussa tapahtuu, että jos vaikka rinkka ryöstetäänkin tai, ja sitten teillä on toisessa laukussa tallessa paperi, niin se voi olla avuksi. Sitten kannattaa myös oman pankin kautta ottaa selvää toi sulkunumero pankkikorttiin varten, että jos teidän pankkikortti varastetaan, niin saa sitten heti suljettua sen. Toki nämä netistäkin löytyy aina tiedot, mutta hyvä on aina tupla varmistella. Ja myöskin käteistä kannattaa ottaa mukaan, koska kaikki maat ei ole ihan niin edistyksekkäitä välttämättä samoissa asioissa, kun me ollaan täällä totuttu, niin voi olla, että kortti lakkaa toimimasta tai voi olla kohde, jossa automaattista ei yhtäkkiä saakaan rahaa ja sitä tarttisikin. Jossain paikoissa saattaa olla niin, että käteinen on vielä ainoa maksuväline, mikä kelpaa, niin sitä kannattaa olla ja sitä kannattaa myös sitten vähän pistää rinkan eri taskuihin ja toisen laukun eri taskuihin, ettei ole kaikki samassa syssyssä. Yes. No sitten on ulkoministeriön tuommoiset ylläpitämät matkustustiedotteet. Jos on joku maa, missä on vaikka ollut vähän levottomuuksia, niin olette uutisista kuullut vaikka, että jotain poikkeuksellista tapahtunut, niin sitten kannattaa tuolta ulkoministeriön sivuilta käydä katsoa, että mikä on se virallinen suositus, että voi olla, että siellä on niin kuin esimerkiksi mainittu, että tähän ja tähän paikkaan ei kannata tällä hetkellä, tai että kannattaa välttää sinne menemistä, niin näin, ja sitten justiinsa noi paikalliset hätänumerot voi sieltä katsoa. Erittäin hyvä käytännön vinkki on toi, että otatte tuommoisen irrallisen munalukon mukaan, koska kaikissa majoituspaikoissa ei välttämättä ole lukollisia kaappeja, niin sitten ainakin saatte omalla lukolla tavarat lukkojen taakse. Ja tietenkin se maalaisjärki on aina hyvä pitää mukana, missä vaan liikkuu ja mitä vaan tekee. Majoittumisista, niitähän nyt on tosi monia erilaisia mahdollisuuksia ja aina noita arvosteluita on ihan hyvä katella, että minkälaista on antanut matkustajat millekin paikalle ja niissä yleensä aika rehellisestikin kerrotaan sitten, että minkä tasosta ja mitä on puuttunut ja mikä on ollut plussaa. Ja tietenkin sitten sen majapaikan etsiminen sen mukaan, että mitkä paikat teitä kiinnostaa missäkin kohteessa nähdä, niin voi olla vaikka, että säästätte hyvän summan rahaa sillä, että valitsette sen majapaikan jostain läheltä sitä paikkaa, mihin olette suunnitellut menevänne missäkin kohteessa vierailemaan, niin ei tarvitse käyttää sit erikseen aikaa eikä rahaa siihen paikalliseen matkustamiseen välttämättä. Ja aina kannattaa tutustua noihin peruutusehtoihin, että ei tulekaan sit yllätyksiä, että okei, nyt on alle vuorokausaikaa enää tuohon majoitukseen ja ei me halutakaan mennä sinne, mutta hupsista siitä meneekin 100% peruutuskulut, niin nämä kannattaa aina pitää mielessä. Tässä on nyt vähän listattuna erilaisia majoitusvaihtoehtoja, hostelleja, jos etitte, niin Hostel World ja sitten toi booking.com on hyviä sivustoja ja sitten
ehkä monelle on jo entuudestaan tuttuja Airbnb-asunnot, mitä vuokrataan. Sielläkin voi olla tarjontaa ihan tosi laidasta laitaa, voi olla hintahaitarikin todella suuri, ja varsinkin jos olette yhdessä reissussa isommalla porukalla, niin silloin voi olla tosi hyviä vaihtoehtoja. Sitten on tämmöinen couchsurfing, eli ne on ilmaisia ja perustuu siihen, että meet jonkun paikallisen sohvalle majailemaan ja siellä pääsee sitten tutustumaan varmasti ihan eri ulottuvuudella myös. Ja sitten tämmöinen kuin house sitting on kanssa, että se on ilmaista, mutta siinä on sitten ehkä joku semmoinen idea, että siinä tarjotaan sitten jotain vastapalvelua tavallaan, että pidät huolta talosta tai vaikka lemmikistä siinä, niin sillä tavallaan korvauksella saat majoittua, niin tämmöisiä kaikkia vaihtoehtoja on olemassa. No, jos haluaa reissulla tutustua ihmisiin, niin ykkösenä varmasti niin kuin helpoin tapa on tutustua just noissa meetupeissa, että ne kannattaa kyllä hyödyntää. Ja sitten tietenkin niin hostellit justiinsa on tosi hyviä paikkoja kanssa tutustua. Ja sitten vaan rohkeasti meette etsimään erilaisia tapahtumia ja oman mielenkiinnon kohteen mukaan, mitä sitten urheiluun liittyvää tai just joku tämmöinen tietyn tyyppinen leirintäaluepaikka tai muu, niin voi tarjota hyviä mahdollisuuksia tehdä uusia tuttavuuksia. Sitten vielä tuossa mainitaan toi erikseen toi meetup, toi sivu, toi meetup.com, niin se on sitten vielä erikseen, se ei ole siis, se on eri asia kuin tämä Discover EU meetupit, eli sitten on olemassa vielä tämmöinen meetup-ryhmä myös ilmeisesti, tai sivu, missä on sitten tämmöisiä matkalla olevien henkilöiden tapaamisia, ja sitten on vielä tuo Discover EU:n oma Facebook-ryhmä tosiaan. Joo, hyvä kun huomasit tuon. Eli kannattaa ehdottomasti liittyä tuohon, jos teillä vaan Facebook-tunnukset on, niin tuohon Discover EU:n Facebook-ryhmään, koska se on tosi aktiivinen. Eli sinne voi liittyä kuka vaan reissaaja mistä vaan maasta, niin siellä paljon ihmiset jakaa sitten kokemuksia, suunnitelmia, kyselee apuja ja näin poispäin, niin se on kyllä ollut tosi hyvä. No sitten teidän kannattaa tarkistaa teidän omalta puhelinoperaattorilta noi ulkomaan asetukset, eli että onko teillä samanhintaiset puhelut ja viestit ja datan käyttö, kun Suomessa puhutte ja viestittelette ja käytätte dataa, vai meneekö niistä lisämaksuja. Ja voi olla, että jos joissain maissa menee lisämaksuja, niin ne voi olla yllättävänkin korkeita, että kannattaa ehdottomasti sit tarkistaa etukäteen toi. Muuten sitten tietenkin kannattaa käyttää hyödyksi jokaisen paikan yleiset wifit ja soitella WhatsAppissa tai Snapchatissa tai missä ikinä te nyt soitteletteko. Ja koronasta nyt ei enää niin paljon puhuta onneksi, mutta jotain rajoituksia saattaa vielä olla. Eli sitten kun tiedätte omat reissusuunnitelmanne, niin ei ole huono idea käydä myöskään katsoa tuota reopen.eurooppa.eu-sivustoa, että onko jotain rajoituksia vielä olemassa sit siinä kyseisessä maassa. Sitten on tämmöinen kuin Jyysit. Se on aika mielenkiintoinen sivusto tuossa, kun itsekin sitä selailin, niin pitää ottaa kyllä käyttöön. Siellä on tosi hauskoja semmoisia oppaita tehtynä eri paikoista, ja ne on nimenomaan niin kuin paikallisten tekemiä, niin sieltä saa tosi hauskoja vinkkejä semmoisista, ehkä semmoisista paikoista, mitä ei välttämättä ihan tuolta itse googlettamalla löydä, niin kannattaa käydä kurkkaa toi sivusto myös. Ja sitten monissa paikoissa voi olla, että museoissa on tämmöisiä ilmaisia päiviä ja maksuttomia, vaikka just jotain semmoisia kävelykierroksia ja muita, niin niitä kannattaa myös ottaa selvää, että jos löytyisi oman reitin varrelta, ja myös sitten museoihin useasti saa sit sillä alennuskortilla kanssa
alennusta. Ja joissain museoissa on myös tärkeää se, että varaa etukäteen sinne sen lipun, niin kannattaa vähän googletella sit myös niitä tietoja. Eikä pelkästään museoissa, vaan myös monissa nähtävyyksissä. Varsinkin se keskikesän aika Euroopassa. Eurooppalaiset itse lomailee paljon elokuussa, että toi alkukesä voi olla vielä hiljaisempaa, mutta sit mitä enemmän mennään tuonne loppukesää kohden, niin porukkaa on enemmän liikkeellä. Oliko meillä vielä vai oliko tämä meidän viimeinen? No tämä oli nyt meidän viimeinen dia. No niin. Yes. Eli sitten mennään eteenpäin. Ja nyt meillä olisikin sit vuorossa meidän kaksi kokemusasiantuntijaa. Päästetäänkö ensimmäisenä ottamaan lavahaltuun Taika, joka kertoo teille vähän noista omista käytännön vinkeistä ja reissusuunnitelmistaan viime vuoden reissultansa. Niin Taika, olepa hyvä. Yes, päätösi kuuluu ihan hyvin. Mä olin tosiaan viime kesänä reilaamassa ja jaoks mä sen näytön täältä itse? Joo, jaa vaan. Joo. Jos saat jaettua, niin jep. Ehkä on helpoin niin. Voi olla, että mä saan sen paremmin tässä mun näytöltä jaettua, kun mä ajattelin, että mä ensin yritän tuossa koneelta, jos sen tiedostan, mutta se ei nyt ollut tästä, niin mä voin vaan sitten kokota mun koneen. Sanokaa sitten, jos te näette. Joo. Näkyykö mitään? Nyt siinä näkyy vaan ruutu, missä lukee loading, eli latailee siellä. Okei. Toivottavasti se pieni lataisi. Mä voin vaikka tässä kertoa, samalla kun se tässä lataa, niin tosiaan voitettiin toi reinilippu, ja mä voitin sen mun kaverin kanssa, ja me päätettiin lähteä kesällä, koska meillä oli molemmilla hyvin lomaa. Ja joo, no. Sitten mä voin kertoakin enemmän, kun tässä näkyy. Eli meidän alkuperäinen reitti oli sellainen, että meidän piti mennä Lontoosta, Pariisiin ja sitten Etelä-Ranskaa, Italian Milanoa, Interlageniin ja sitten vähän, ei nyt ihan Itä-Eurooppaa, mutta vähän sen Unkaria ja sitten Tsekkiä ja sitten Slovenia. Ja sitten me päätettiin päättää meidän reili Kroatiaan. Havaariin semmoiselle saarelle. Ja niin meidän reitti sitten loppujen lopuksi muuttui sen takia, että me saatiin korona meidän ensimmäisessä kohteessa Pariisissa. Ja sitten me jouduttiin jäämään siellä karanteeniin 7 päiväksi. Niin sitten päädyttiin siihen, että se Marseille jäi sitten välissä. Ja sitten sama juttu Milano, niin meidän piti viettää siellä vaan 2 tai 3 yötä alun perin, mutta sitten me vietettiin siellä 3 yötä ja lisäksi tuolla Firenzessä 1 yö. Mä olen lipun vaihtamisesta tietysti tosi yllättynyt, koska me haettiin sitä meidän koko kaveriporukalla ja sitten meistä vaan 2 voittisen, mutta tietysti sitten oli innoissaan. Mä olisin ollut valmis matkustamaan sekä yksin että kavereiden kanssa, mutta sitten just koska se mun kaveri voitti sen lipun myös, me päätettiin lähteä yhdessä reilille. Tuntui tosi luonnolliselta. Tietty sitä reiliä suunnitellessa, niin se on vähän erilainen prosessi, kun suunnittelee matkaa yksin, vs. kun suunnittelee matkaa ystävän kanssa, niin meidän piti vähän tehdä kompromisseja ja erityisesti me mietittiin, muun muassa kysymyksiä, että kauanko me halutaan olla reissussa, minne me halutaan mennä, kauanko me halutaan olla niissä paikoissa, minne me mennään ja mikä meidän budjetti on. Ja sitten ei me tietenkään, me ei laadittu mitään yhteistä budjettia, että tämän verran meillä nyt on käyttää, vaan ehkä enemmän, että
mikä meidän yleinen semmoinen matkustustaso ja semmoinen niin kuin, tapa, millä me halutaan matkustaa. Ja tässä on tosiaan muutama kuva tuolta meidän reililtä, eli toi ensimmäinen kuva on yöjunasta, ja sitten toi toinen kuva taitaa olla Budapestista, ja sitten toi kolmas kuva on sieltä Sveitsistä. Kauanko olla reissussa, niin se on tietysti tosi henkilökohtainen kysymys, ja se riippuu mun mielestä aika paljon myös siitä, että onko yksin, ja kuinka kauan on esimerkiksi lomaa, ja mikä se tahti myös on, että mä tiedän, että jotkut on mennyt vaikka pidemmäksi aikaa kuin se kuukausi, niin silloin ehkä se tahti on hitaampi kuin sitten esimerkiksi me. Meillä oli aika kova tahti, oltiin 2-3 yötä suunnilleen jokaisessa kohteessa, niin se on sitten aika kova tahti, jos käy useammassa kohteessa. Mä olisin ollut valmis matkustaa pitkänkin aikaa, mutta tälleen jälkeenpäin ajateltuna, niin mä sanoisin, että noin 2-3, ehkä vielä 4-5 viikkoakin menee, on semmoinen sopiva aika. Ja se syy, miksi mä sanoisin, että 2-4 viikkoa on sopiva, on siksi, että oman kokemuksen mukaan niin alle 2 viikkoa olisi tuntunut liian lyhyeltä ja siltä, että jäi vielä paljon siitä tavallaan interrail-lipusta käyttämättä ja olisi vielä jaksanut nähdä lisää ja tehdä vielä lisää ja näin. Mutta sitten siinä 4 viikon kohdalla, 5 viikon kohdalla, niin alkaa, tai ainakin itsellä alkoi jo iskeä sellainen matkaväsymys, että sitten varsinkin kun se tahti oli vähän kovempi, niin ei vaan enää jaksa samalla tavalla kierrellä ja nähdä niitä uusia juttuja. Ja mekin käytiin muutaman kerran juhlimassa ehkä, niin monet asiat saattaa vaikuttaa siihen, että semmoinen reissukunto sitten vähän heikkenee loppua kohti. Tässä tosiaan myös näkyy vähän tämmöistä matkaväsymistä noissa kuvissa. Junamatkat käytettiin melkein aina joko omaan aikaan tai nukkumiseen. Me päätettiin, että me halutaan mennä sellaisiin paikkoihin, mikä kiinnostaa meitä kulttuurillisesti ja sitten myös sään kannalta. Eli esimerkiksi me päätettiin yhtenä kohteena mennä Nizzaan Etelä-Ranskassa. Ja siellä oli paljon rantakohdetta, mutta sitten oli myös paljon kulttuuria ja erilaisia tämmöisiä vanhoja pikkukyliä, missä pystyi käymään, ja että me vähän haluttiin yhdistää sellaista. Me myös haluttiin valita kohteita, mitkä saattaisi olla vähän suositumpia muiden reilaajien kesken, ihan vaan sen takia, että meitä kiinnosti paljon tutustua uusiin ihmisiin ja saada kavereita. Meillä ei ollut mitään erityistä budjettia sen matkan suhteen, niin me yhdisteltiin eniten vaan paikkoja, mitkä meitä molempia kiinnosti, ja semmoisia paikkoja, että muodostui järkevä reitti, mutta jos sä haluat matkustaa edullisesti, niin Itä-Eurooppa on todella hieno ja se on myös edullisempi kuin esimerkiksi Länsi-Eurooppa, niin ehdottomasti iso suositus sille. Ja sitten myös, kun on interrailista kyse, niin noi junayhteydet, niin erityisesti jotain Länsi-Euroopassa monet niistä junayhteyksistä vaatii näitä paikkavarauksia, ja esimerkiksi Ranskassa, niin niissä nopeimmissa junissa, mitkä on aika lailla pakollisia, jos sä et halua käyttää 8-10 tuntia matkustamiseen, niin niissä paikkavaraukset saattaa olla 30 euroiseen suuntaan, niin aika nopeasti ne sitten lisääntyy ne ja kasaantuu ne paikkavaraukset. Me käytettiin paikkavarauksissa ja niiden reittien löytämisessä. Me käytettiin jopa Rail Planner-sovellusta. Se toimi erityisesti hyvin siinä, että jos me haluttiin löytää, mihin me päästään ja mitkä junayhteydet kuuluu siihen meidän Interrail-passiin, koska junayhteydet ei välttämättä kuulu siihen passiin. Ja sitten siellä sovelluksesta pystyy myös suodattamaan, että jos haluaa matkustaa ilman paikkavarauksia tai paikkavarauksilla, niin jos on vaikka tosi budjetilla, niin sillä pystyy myös vähän vaikuttamaan, että pystyy vaikka sieltä sovelluksesta sitten suodattamaan niitä, että ei halua niitä paikkavarauksia, niin sitten näkee myös niitä vaihtoehtoja. Sitten muutama toinen linkki noista, että minne kannattaa suunnata, niin just toi Itä-Eurooppa, niin se on totta kai halvempi,
Ja se on myös tosi hieno. Esimerkiksi me itse viihdyttiin todella hyvin Sloveniassa. Se oli ehkä yksi meidän lemparikohteista. Mutta tietysti sitten joissain maissa se infrastruktuuri saattaa olla vähän huonompi. Erityisesti ottaen just nämä ehkä entiset Jugoslavian maat, niin siellä se infrastruktuuri ja junaraideyhteydet ei välttämättä ole yhtä hyviä, niin kannattaa katsoa vain etukäteen hyvin, että kulkeeko junat, ja jos ei kulje, niin onko vaikka joku korvaava bussi, mitä voi ottaa, ja näin. Länsi- ja Pohjois-Eurooppa, niin jos miettii vaikka turvallisuutta, niin turvallisuuden kannalta ne on aika hyviä, mutta sitten tietysti siinä on kääntöpuolena se, että ne on kalliimpia. Etelä-Eurooppa taas on kalliimpi kuin itä, mutta halvempi kuin pohjoinen. Mutta sitten siinä on myös kääntöpuolena, että se on suositumpi. Eli me kyllä huomattiin, että kun kesällä matkustettiin, niin kyllä Etelä-Ranskaa oli aivan täynnä esimerkiksi. Niin vähän riippuu, että haittaako se esimerkiksi suosta, jos siellä on sitten tosi paljon populaa. Sitten siitä, että kuinka kauan haluaa viettää missäkin kohteessa, niin kun me suunniteltiin tätä reissua, me haluttiin, että me oltaisiin siellä reissussa mahdollisimman spontaania. Jos me tavataan jotain kivoja tyyppejä, niin me voidaan vaan muuttaa meidän reittiä mieliteosta, ja me haluttiin olla vapaita, joten me ei varattu mitään etukäteen. Se oli kiva ajatus, ja myöhemmin matkustaessa muilla matkoilla, niin se on toiminut joissain tilanteissa. Mutta mä kyllä sanoisin, että jos erityisesti ottaen ehkä jos matkustat kesällä, niin mä varaisin tälleen, jostakin uudestaan, niin mä varaisin ehdottomasti. Me siis tosiaan kesällä niin varattiin vaan meidän ensimmäisen kohteen hostelli ja junaliput. Ja sitten meillä ei ollut mitään muuta varattuna. Mutta koska me matkustettiin just silloin sesonkiaikaan, niin meillä kävi silleen, että muutaman kerran me jouduttiin varaamaan aika kalliita majoituspaikkoja, koska mitään muuta ei ollut saatavilla. Ja sitten esimerkiksi myös meidän alkuperäiset suunnitelmat ei siis loppujen lopuksi muuttunut hirveästi niistä alkuperäisistä suunnitelmista. Ja sitten me oltaisiin myös sen matkan aikana niin säästetty paljon aikaa ihan vaan meidän päivistä, jos me ei oltaisi tehty tuota spontaania ratkaisua, vaan jos me oltaisiin vaan varattu etukäteen kaikki, koska sitten totta kai meidän pitäisi reissuun päällä niin varailla, ja just niin kuin toi Laura sanoi aiemmin, niin aika tärkeää, riippuu tietysti vähän missä matkustaa, mutta aika tärkeää myös lukea niitä arvosteluja ja katsoa tarkkaan, että mistä niitä majoituksia varaa, niin siihen totta kai menee aikaa, niin jos ei halua siellä reissun päällä sitten pitää semmoisia palavereja ja suunnittelupäivä, niin suosittelen varaamaan etukäteen. Mutta jos sitten ei halua varata etukäteen, niin kyllä silläkin pärjää, mutta sitten kannattaa varautua siihen, että jotkut asiat saattaa maksaa vähän sen enemmän. Rahasta, niin itsellä mulla taisi mennä 3-4 000 euroa. Mä matkustin mun ystävän kanssa tosiaan 5 viikkoa, ja mä en ollut mitenkään tosi tiukalla budjetilla, mutta me yövittiin pääosin hostelleissa ja koitettiin mennä semmoisiin paikkoihin, missä olisi suhteellisen edullista, mutta sitten totta kai me käytiin Pariisissa ja Lontoossa ja Sveitsissä. Se on totta kai tosi yksilöllistä, että paljon se sun budjetti on ja paljon sä haluat siihen satsata. Joillekin Interrail voi olla sellainen elämänmatka, ja siihen haluaa laittaa kaikki säästönsä, ja sitten taas toisille, niin te haluatte, teillä on 2000 euroa, ja te haluatte sillä pärjätä. Ja mulla pystyy reilaamaan ihan hyvin, reilaaminen on tosi edullinen tapa matkustaa. Tälleen kokemuksesta, niin mä sanoisin, että asioita, mistä sä pystyt säästämään helposti, ilman että se matkustusmukavuus kärsii kauheasti, on ruokailut. Esimerkiksi jos te yövytte hostelleissa tai Airbnbissä, niin siellä pystyy usein tekemään omia ruokia. Tietysti joissain kohteissa niin kannattaa tarkistaa etukäteen, että onko siellä majoituspaikassa esimerkiksi keittiötä,
koska joissain paikoissa ja joissain maissa se ei ole mitenkään standardi. Mutta me tehtiin niin, että me usein syötiin aamupala ja lounas, esimerkiksi itse tehtyä ruokaa, ja sitten käytiin ravintolassa iltaisin esimerkiksi, tai sitten me saastettiin ravintolat sellaisiin spesiaalitilaisuuksiin, vähän niin kuin Suomessakin. Sitten me hyödynnettiin yöjunia. Itse me käytiin 2 yöjunassa. Se on siis halvempaa vaan sen takia, että sä yhdistät majoituksen ja sen matkustuksen. Eli sä periaatteessa säästät siinä rahaa. Jos te mietitte, että kannattaako sijoittaa siihen ekstra 30-50 euroa, mitä se on varata sellainen nukkumahytti verrattuna tavalliseen junaistumapaikkaan näissä yöjunissa, niin ehdottomasti suosittelen sijoittamaan siihen nukkumahyttiin. Miksi? No, me tehtiin molemmat mun ystävän kanssa, eli me kerran mentiin yöjunalla, missä, koska me ei varattu mitään etukäteen, niin ei ollut enää jäljellä niitä nukkumahyttejä, joten me mentiin tavallisella istumapaikalla, ja sitten toisen kertaa niin me saatiin nukkumahytti varattua, ja siinä ei ole kyse pelkästään matkustusmukavuudesta, vaan ihan käytännöllisyydestä. Esimerkiksi kun me matkustettiin niillä istumapaikoilla, niin me oltiin seuraavana päivänä niin väsyneitä, että sen kohteen näkemisestä ei tullut mitään. Ja tavallaan siinä sä vähän niin kuin menetät sen koko idean, että sä käytät sen sun matkustusajan nukkumiseen, jotta sä ehdit nähdä mahdollisimman paljon, koska sitten me oltiin niin väsyneitä, että ei me oikein jaksettu tehdä mitään. Ja sitten myös ihan turvallisuuskysymys. Ainakin itselle nuorena naisena matkustaminen oli suhteellisen turvallista Euroopassa, mutta yksi niistä hetkistä, kun ei ollut niin turvallinen olo, niin oli just tämmöisessä istumapaikassa yöjunassa. Halvemmissa kohteissa vierailu, eli just se, mistä mä aiemmin puhuin, Itä-Eurooppa esimerkiksi, tai sitten jos haluaa matkustaa muualla, niin esimerkiksi se, että ei mene täyteen pahimpaan sesonkiaikaan. Asioita, mistä mun mielestä pystyy säästämään aika pienellä joustolla, niin on toi majoitus. Hostelleissa, erityisesti ottaen makuusaleissa, niin se yöpyminen on usein paljon halvempaa. Suosittelen ottamaan korvatulpat. Katsokaa YouTubesta 3 minuutin video siitä, miten laittaa korvatulppa oikein. Ja te tulette nukkumaan tosi hyvin, mä lupaan sen teille. Myös Lifesaver on semmoiset silmänpeittojutut, jotka siis pimentää sun silmät. Unimaski ehkä sitä kutsutaan. Ihan vaan sen takia, että jos joku lähtee aikaisin aamulla tai tulee myöhään illalle ja laittaa valoja päälle tai pois, niin sä et siihen sitten herää. Ja sitten myös sillä, että mihin kello on aikaa matkustaa, niin usein paikkavaraukset tai junat saattaa olla halvempia. Esimerkiksi ruuhka-aikaan, niin usein ne hinnat on korkeampia kuin sitten vaikka aamuisin ja iltoihin. Asioita, mitä ottaa huomioon sitä matkaa suunnitellessa, niin tässä on siis tosiaan kuva musta, kun me nukuttiin siellä yöjunassa. Näytettiin mun tämmöinen matkapyyhe tuomaan yksityisyyttä. Plot, spoiler alert, ei se tuonut hirveästi yksityisyyttä. Mut joo. Matkavakuutus on ehkä isoin juttu, mitä mä tässä mun koko esitelmässä haluan korostaa. Hyvä matkavakuutus on niin tärkeä, eikä pelkästään reilillä, vaan ihan siitä ylipäätänsä, jos lähdet reppureissaamaan tai matkustamaan itse jonnekin, niin suosittelen matkavakuutusta oikein lämpimästi. Tosiaan me saatiin korona ja jouduttiin sitä sitten siellä Pariisissa vänksläämään, ja mä voin kertoa, että Pariisin viranomaiset ei ole aina niitä kaikista turistiystävällisimpiä. Siellä ei välttämättä tykätä puhua hirveästi muille kieliä kuin ranskaa, ja sitten jos se kielitaito ei ole ranska tai kovin hyvä ranska, niin voi olla vähän vaikeuksia. Niin ihan jo pelkästään sen takia oli ihanaa, että oli matkavakuutus, mutta myös sitten sen takia, että kun meidän piti karanteerata hotellissa, niin mun matkavakuutus sitten otti sen asian kontilleen ja varasi meille suoraan viikon hotellihuoneen
suoraan sinne hotelliin. Eli meidän ei tarvinnut ollenkaan siinä välissä maksaa mitään, vaan se meni suoraan sieltä vakuutukselta sinne hotellille. Ja kun mä kerron teille, että kun on 40 astetta ulkona lämmintä ja sä oot 40 asteen kuumeessa koronassa ja sulla ei ole sille illalle makuupaikkaa, niin se on niin helpottavaa, että sulla on matkavakuutus ja sä tiedät, että se matkavakuutus hoitaa ne asiat sun puolesta, tai ainakin siellä on joku, joka auttaa sua hoitamaan niitä asioita. Ja myös sä et tiedä koskaan, mitä tapahtuu. Jos sä käyt juhlimassa tai reilussa, niin on paljon asioita, joita saattaa mennä tekemään, niin satsatkaan siihen matkavakuutukseen. Se ei kuitenkaan ole ihan hirveä, mutta saattaa säästää tosi paljon. Toinen juttu, niin passi. Saattaa kuulostaa tismalta, mutta meillä kävi silleen, että koska, no, varsinkin koronan jälkeen, niin ei ollut, mun ystävällä oli passi vanhaksi. Onneksi me sitten huomattiin se ennen sitä matkaa, mutta tarkistakaa, että se passi on voimassa. Ja just hyvissä ajoin, että ehditte sitten hankkia uuden sellainen. Me myös muistettiin ottaa mahdollisia kompastuskiviä huomioon. Esimerkiksi mä tiesin, että mun tulee tosi kiukkunen, jos mä en saa tarpeeksi ruokaa, jos mun verensokerit tippuu, niin me suunniteltiin etukäteen välipaloja aina mukaan, jos tehtiin patukoita ja hedelmiä ja kaikkea. Myös vedenjuonti, erityisesti jos matkustaa kesällä, niin todella todella tärkeää. Myös tää on ehkä, jos matkustaa ystävän kanssa enemmän tai porukassa, niin interrailaaminen ja kaikenlainen matkustaminen muutenkin on tosi intensiivistä. Niin me muistettiin mun ystävän kanssa. Anteeksi Taika, nyt mä keskeytän pikkasen sua, vähän pätkii toi sun yhteys ja meillä ei näy sun tässä nykyisessä kalvossa muuta kuin toi matkavakuutusosuus, että jos sä oot pistänyt sitä eteenpäin, niin se ei ole nyt päivittynyt. Olen laittanut. Vähän sun ääni myös pätkii, mutta yritetään jatkaa vielä. Okay. Niin, että saat sun nyt, esityksen. Toivon, että netti toimii vähän paremmin, mutta kuuletteko sä nyt mun yhteyden? Kuuluu ihan ok. Paremmin kuuluu nyt. Joo. Okei, no toivotaan, että tämä netti jatkaa ja sanokaa sitten, jos nämä ei mene nämä diat eteenpäin, mutta joo. Pidettiin siellä oma aikahetkiä, jolloin me sitten oltiin vaan, tehtiin omia juttuja ja luettiin kirjaa tai juteltiin kotona olevien ihmisten kanssa tai oltiin vaan puhelimilla. Ja no, mä en tiedä, näettekö tätä mun viimeistä diaa, mutta tässä vaan sano, että pidä hauskaa siellä reilillä ja ota rennosti. Kaikkea voi sattua ja tapahtua, mutta mitä todennäköisimmin kaikki järjestyy, vaikka jotain sattuisikin. Ja tavallaan ne kommellukset ja sattumuksetkin kuuluu siihen reiliin ja se on kokemus, niin joo. Kaikki laitoin hyvin. Yes. Hyvä, kiitos Taika tosi paljon. Mä laitoin tämän sun viimeisen slaidin näkyviin. Näkyykö se teille nyt sinne? Se oli niin kiva, että kiva näyttää. Tässä sun tokavikaslaidissa ei näkynyt tosiaan toi passi ja kompastuskivet, mutta me jaetaan tosiaan nämä sitten myöhemmin, niin saatte talteen kyllä. Mutta näillä viimeisillä sanoilla kiitos Taika tosi paljon sulle. Ja otetaanko tähän väliin, jos siellä kuulijoilla niin on Taikalle suoraan joku pikainen kysymys esittää, niin tässä kohtaa voidaan ottaa. Ja sitten tietenkin voi vielä miettiä erikseen, niin ihan lopuksi otetaan sitten vielä aikaa kysymyksille. Mutta nyt jos on joku... Täällä on itse asiassa chatin puolella pari kysymystä. Jos otetaan vaikka nämä, joo, ja sitten voidaan ottaa myös lisää tämän tilaisuuden loppupuolella. Niin eka kysymys oli tullut, niin vinkkejä pakkaamiseen. Mutta hei, jos mä muistan oikein, niin oliko niin, että Vilma, sä puhut vähän tuosta pakkaamisesta sun esityksessä? Joo, mä puhun jonkun verran. Joo, okei. Eli hyvä. Yes, eli
palataan pakkaamiseen Vilman esityksen yhteydessä. Okei. Ja sitten oli, miten varataan junasta nukkumapaikkaa? Apua. Siis nyt on sen verran pitkä aika sitä mun reilistä, että mä en ihan tarkkaan muista, mutta mun mielestä se Interrail Planner-sovellus, niin se näytti, että mitkä ne junayhteydet, jotka menee. Ja sitten mun muistaakseni me katsottiin, että minkä yhtiöjuna se on, mikä siinä menee. Ja sitten me mentiin niiden junayhtiöiden omille nettisivuille. Meillä oli vähän ongelmia sen sovelluksen kanssa välillä just siinä, että sai suoraan sieltä sovelluksen varattua. Mutta sitten me vaan katsottiin, että mikä se yhtiö oli ja sitten niiden yhtiöiden omilta sivuilta. Yes. Vastaatko vielä näihin muihin? Joo, no voidaan varmaan ottaa tässä niinku ääneen vaikka yksi kysymys. Ja pystytkö sä, pääsetkö sä taika sinne chattiin, niin sähän voit myös siellä vastata suoraan kirjallisesti niihin, mihin pystyt vastaamaan. Ja yritetään mekin sitten vastata näihin. Nyt on tullut paljon kysymyksiä, mutta otetaan vaikka täältä, että olitko tyytyväinen nopeaan matkustustahtiin? Tässä meidän tilanteessa niin olin joo, että siis mä olin varmaan uupuneen tissä reilin jälkeen kuin mitä mä olin ennen sitä reiliä, mutta sen on loma ollut, mutta olin tosi tyytyväinen ja sitten me tavallaan osattiin sitä kuitenkin, me oltiin vähän sen tasapainotettu sille, että meillä oli kaupunkikohdetta ja sitten sen jälkeen oli rantakohdetta ja sitten taas kaupunkikohdetta ja sitten taas vähän rantakohdetta niin, että oli vähän sitten vaihtelua siellä. Että musta tuntuu, että se ehkä pelasti just se nopea matkustustahti, että sitten helpotti, että jos oli tosi kulttuurillista ja mentiin kaupungissa 2 päivää putkeen täyttä häkää, niin sitten pystyi ottaa hetken vähän rennommin seuraavana päivänä biitsillä. Mm. Tosi hyvä. Hei, tosi paljon hyviä kysymyksiä tulee tosiaan just tänne chattiin, niin tehdäänkö niin, että Taika, jos sä pystyt katsomaan tuolta chatista, mitä kaikkea siellä on kyselty, ja pistää sinne kirjallisesti vastauksia, niin kiva. Jatketaan tuolla Vilman esityksellä, ja tosiaan varmasti ainakin just tuohon pakkaamiseen liittyen ja näin, niin tulee Vilman tästä esityksestä vinkkejä, niin jatketaan sillä. Joo. Eli yes. Katsotaan, jos mä onnistun tämän nyt jakamaan. Näkyykö? Kyllä näkyy. No niin, ja kuuluu kans ilmeisesti. Kuuluu myös hyvin. No niin, no hyvä juttu. No niin. Näkyykö tässä nyt vaan mustaa teilläkin? Joo, nyt näkyy musta. Mikähän se nyt tuli? Otetaan hetki, jos se vaikka ilmestyy se esitys joo. Sinne. Oota, mä laitan sen, ehkä voisin koittaa uudestaan, jos se tuota. Mitähän tälle nyt tuli yhtäkkiä? Kokeillaan, jos se... mä koitan, jos se näkyisi nytten uudestaan. On pahoilla, niin mä en tiedä, ei mitään. On hätänä. Tämä on ihan meidän täällä... toimistolla joka päiväistä näissä etäkokouksissa, että jotain tällaista on, että ei ole hätää. Olinko mä teille sen jakanut sen mun esityksen? Joo. Hei hetkö, nyt tää ehkä toimii. Mä koitan vielä kerran, jos sopii. Yes. Mä en tiedä, voisiko tässä jossain nettiyhteydessä olla joku ongelma, mutta ei sillä äsken ollut vielä, mutta näkyy nyt. Nyt näkyy, joo, eli nyt jos sä laitat vielä sen esitysmuodon näistä, niin katsotaan, lähteekö pelittää. Se ainakin lataa. Joo. No niin, nyt päästiin hommiin. Yes. Eli mä oon tosiaan Vilma, ja... Mä tulin kertoa teille vähän vinkkejä niin kuin ekologiseen interrailiin. Mä puhun ihan kuitenkin interrailaamisesta, mutta mä annan ehkä vähän semmoisesta niin kuin ekologisemmasta näkökulmasta, miten sä voit tehdä niin kuin reissusta mahdollisimman ekologisen tai miten voi pienentää päästöjä. Nämä oli semmoisia kysymyksiä, mitä mä itse ainakin mietin silloin, kun mä päätin lähteä
reissuun, koska mä itse rakastan matkustamista ja ihan vaikka haaveena olisi käydä kaikissa maailman maissa, mutta mulla on tosi paljon niin kuin mietittänyt ympäristöasiat aina, joten tämä Interrail oli mun mielestä tosi hyvä niin kuin tapa siihen matkustaa, että se on kuitenkin melko ekologista ja ehkä näillä mun vinkkeillä tekin voitte tehdä teidän reissusta vielä entistä ekologisemman. Ja mä olin tosiaan Interrailaamassa viime kesänä, mä olin 5 viikkoa ja mä kävin 10 maassa ja mun laskujen mukaan ainakin 25 kaupungissa. Että oli aika niin kuin nopea tahti tässä mun reissussa, mutta se oli kyllä oikein antoisaa ja kivaa. Yes. Ja kun Taika puhuu paljon siitä, että he oli aika tällainen spontaani, niin mä taas lähdin ehkä vähän toisenlaisella niin kuin lähestymistavalla tähän mun reissuun. Ja mun mielestä niin kuin hyvä valmistautuminen on puoli reissua myös tästä niin kuin ekologisuuden näkökulmasta. Et ensinnäkin pohtimalla, että mihin kohteisiin lähtee. Miten toisaalta liikut kohteesta kohteeseen? No kyseessä on Interrail, eli no todennäköisesti junalla, mutta esimerkiksi kun mä valitsin sen passivaihtoehdon, missä oli niin kuin kuukauden aikana 7 matkustuspäivää, ja kun mä olin 5 viikkoa ja noin monessa kohteessa, niin se ei tietysti mitenkään riittänyt, niin mä sen lisäksi ostin itse junalippuja, niin esimerkiksi siinä saattaisi tulla sellainen tunne, että no ottaisinko sittenkin vaikka bussin tai laivan tai lentokoneen, niin sitä voi sitten ehkä pohtia, että olisiko se juna kuitenkin kaikista paras ja kätevin vaihtoehto. Ja sitten, että ehkä sitä voi miettiä, että miten sä liikut siellä kohteissa ja miten majoitut kohteessa ja kaikki aktiviteetit ja ruokailu, tällaiset tutut. Mutta mä puhun näistä vähän myöhemmin tässä esityksessä. Eli ihan ekana ainakin, mitä mä lähdin miettimään mun reissussa, oli se, että mihin mä lähden. Ja niitä kohteita voi valita niin kuin erilaisilla niin kuin äänes painoarvoilla. Että sä voit valita kohteita, jotka sua kiinnostaa. Onko ne vaikka kaupungissa, rannassa, jotain. Vaikka missä on. Haluatko mennä Etelä-Eurooppaan, Itä-Eurooppaan, Länsi-Eurooppaan, Keski-Eurooppaan, minne tahansa. Ja sitten yksi asia, joka kuitenkin aika paljon vaikuttaa, on se vuoden aika. Et haluatko, jos sä lähdet kesällä, niin totta kai sä saatat niin kuin haluta mennä erilaisiin kohteisiin, koska vaikka kesällä pääset rannalle, mutta sitten talvella vaikka on jotain ihania joulutoreja tai muita vastaavia, niin tollaisia asioita kannattaa miettiä, mikä sua kiinnostaa noissa kohteissa. Sitten sä voit valita kohteita, vaikka, jotka on tuttuja, tai jos sä et ole ikinä ennen käynyt. Mä itse valitsin molempia. Mä olin käynyt jo Ranskassa, Ruotsissa, mutta muissa mun kohteissa mä en ollut koskaan käynyt. Mä mun kohteista puhun vähän myöhemmin. Ja mä valitsin myös mun reissulle sellaisia kohteita, joissa mä en olisi muuten ikinä käynyt, koska kuten mä aiemmin mainitsin, niin mulla on ehkä sellainen haave, että haluaisin käydä vaikka kaikissa maailman maissa, niin sitten mä onhan sekin omalla tavallaan ekologiset, että nyt mä kun kerralla käyn näin monessa kohdassa ja vielä tämmöisellä ekologisemmalla matkustustavalla, niin ehkä mun ei sitten tarvitse jatkossa enää käydä näissä kohteissa, kun mä oon nyt kerran käynyt. Sitten yksi tällainen vaihtoehto, joka on mun mielestä tosi hyvä, mä voin laittaa teille linkin tähän, jota on Euroopan nuorisoportaalin sivuilla on tämmöinen niin kuin Green Route, joka on sellainen yksi vaihtoehto, jonka hän on esittänyt. Yhdeksi reitiksi se on sellainen niin kuin ympäristöystävällinen niin kuin reittivalinta. Mä puhun siitä hieman enemmän myöhemmin, mutta se on yksi potentiaalinen vaihtoehto. Ja mulla on haaveissa lähteä uudestaan reilaamaan ehkä ensi vuonna, niin ainakin itse kovasti harkitsen, jonkun noista reiteistä suorittaisin. Ja sitten vielä yksi tämmöinen asia, joka ainakin tälle ekologisesta näkökulmasta voi niin kuin painaa tässä, niin kun mietit sun omaa kohdetta, niin on yliturismi. Ja se siis tarkoittaa sitä, että jossain kohteessa on niin paljon turisteja, että se alkaa olla haitakselle kohteelle, joko niille asukkaille tai sitten luonnolle ja ympäristölle. Ja siinä on niin kuin sen epäekologisuuden lisäksi myös se, että siellä voi olla vaikka vähän ikävää, jos siellä on tosi paljon ihmisiä. Mutta joo, nyt puhutaan vähän tästä Green Route-reiteistä.
Ja täältä Euroopan nuorisoportaalin sivuilta löytyy tämmöinen teksti, joka selittää tätä, että mikä tämä on. Ja nämä kohteet tällä reitillä siis käytännössä on sellaisia, jotka on ympäristöystävällisiä jollain tavalla. Et joissakin niistä on semmoisia niin kuin vaikka jotain luonnonsuojelualueita tai siellä on tosi hyvä vaikka liikkua pyörällä tai muuten jotenkin vihreästi. Tai sitten ne on saanut tämmöisiä niin kuin, vaikka Euroopan niin kuin ympäristöpääkaupunkititteleitä tai muita palkintoja niiden ympäristöystävällisyydestä. Ja tässä onkin tällainen kartta, jossa näkyy näitä reittejä täällä Euroopassa. Ja esimerkiksi täällä Suomestakin Lahdesta lähtee yksi reitti, se menee tuolta, no se ei nyt näy valitettavasti tässä kuvassa, mutta se menisi tuolta sitten niin kuin Lahti, sitten olisi Tallinna, Riika, Vilna, sitten Puolassa kohteita ja sitten tuonne Hampuriin asti. Ja nämä isot lehdet tässä kartassa tarkoittaa, että niissä on, että ne on joko näitä ympäristöpääkaupunkeja tai muita jotenkin palkittuja, ja sitten nämä pienemmät lehdet on sellaisia kohteita, joissa on vaikka hyvä pyöräillä tai siellä on paljon jotain luonnonpuistoja tai muuta vastaavaa. Tämä on mun mielestä tosi kivan olosia, jos et ole vaikka vielä tehnyt teidän omaa reittisuunnitelmaa, niin tästähän voi hyvin alkaa miettiä. Ja voihan tästä vaikka yhdistää, että menisi tältä, aloittaisi tältä Köpiksestä ja sitten jatkaisi vaikka tuonne Lissaboniin asti. Ja tässä on sitten kohta, jossa mä itse kävin. Mä aloitin Ruotsista, Tukholmasta, jonka jälkeen menin Kööpenhaminaan, sitten Berliiniin, Prahaan, Wieniin, Bledille, Ljubljanaan, sitten menin Italiaan aika moneen kohteeseen, Venetsiaan, Bolognaan, Roomaan, Cinque Terrelle ja mä kävin myös Vatikaanissa, kävin Sveitsin Bernissä ja Ranskassa mä kävin tosi monessa paikassa, esimerkiksi tuolla Clermont-Ferrandissa ja Pariisissa. Ja mä oon merkannut näitä mun kohteita vähän eri väreillä ja nämä vihreät on just näitä tässäkin kartalla näkyviä niin näille Green Road-reiteille niin kuin kuuluvia kohteita, esimerkiksi tuo Ljubljana. Niin se on saanut sen Euroopan niin kuin, ympäristöpääkaupunkitittelin ja ne on niin kuin, tosi paljon kannustaa esimerkiksi pyöräilyyn siellä ja siellä on paljon niin kuin, luontoja ja kaikkea sellaista. Et mä tosi paljon tykkäsin siitä kohteesta ja tuollaiset niin kuin, asiat just kannusti mua sinne lähtemään. Ja sitten nämä punaisella merkityt kohteet, niin näissä esiintyy yliturismia. Ja vaikka mä puhunkin tässä paljon tästä ekologisuudesta, ja niin kyllä mäkin sitten menin näihin muutamaan kohteeseen, jossa on valitettavasti sitä yliturismia. No esimerkiksi tuonne Venetsiaan mä en oikeastaan olisi halunnut mennä, että kun mä itse asiassa tiedostin, että se ei ole ehkä kaikista järkevintä just niin kuin ekologisuuden kannalta, mutta kun aina ei ehkä mene kaikki suunnitelmien mukaan, ja vaikka mä olin tehnyt hyvän suunnitelman mun reissusta, niin pitää olla vähän joustovaraa, ja valitettavasti kävi silleen, että tuolta Ljubljanasta meidän juna Bolognaan ei mennyt ihan niin kuin oli suunniteltu. Ja niin kuin ensimmäinen juna oli myöhässä, jonka vuoksi me ei ehditty meidän vaihtojunaan. Ja sitten meidän piti, tai kun meillä oli käytössä se just se 7 päivän lippu tai se matkakortti, niin meillä oli silloin just matkustuspäivä. Ja kun meillä silloin ollut just matkustuspäivää käytössä, ja se tarkoitti sitä, että me oltiin varattu itse ne liput, ja me ei oltaisi muuten oikein niin kuin päästy sieltä pois, niin meidän piti sitten mennä Venetsiaan, koska se meidän niin kuin sillä myöhässä olevalla, tai se junalla, jossa me oltiin, joka oli myöhässä alun perin, niin sillä päästiin sitten Venetsiaan kuitenkin. Ja siellä sitten oltiin, jouduttiin olla muutama tunti, ja sitten jouduttiin joskus 2 aikaan yöllä lähtemään sitten bussilla Bolognaan, että me päästiin meidän majoitukseen. Ja oltiin siellä varmaan joskus 4 vai 5 aamuyöllä. Joo, se oli aikamoinen kokemus. Mutta, eli kannattaa ehkä varautua kaikenlaisiin tuommoisiin pieniin kömmähdyksiin. Ei se ollut oikein vakavaa, ihan kiva siellä Venetsiassakin oli, mutta
olisi ollut varmaan kivempaa päästä suoraan reittiä, mutta vaikka olisikin hyvin suunniteltu, niin joskus voi käydä jotain tuollaista. Mutta joo. Ja sitten päästäänkin vähän siihen osuuteen, että kun olette ehkä kohteet valinnut, niin sitten pitää sen jälkeen miettiä, että no miten täällä liikutaan. Ja no, Interrailillä no, kuljetaan juurikin siellä junalla. Ja sehän on kaikista vähäpäästöisin tapa matkustaa. Ja esimerkiksi just, mistä mä puhuin jo aiemmin, että jos teillä on se samanlainen matkakortti kuin mulla, niin siinä voi tulla, että jos haluaa matkustaa pidempään, niin voi tulla sellainen olo, että pitäisiköhän mun vaikka lentää näitä matkoja. Niin tässä esimerkiksi on, tämä on tuolta niin kuin Interrailin sivustolta, niin tässä on toiminut mun mielestä tosi hyvin kuva, kaavia. Eli jos niin kuin olisi lentäisi Berliinistä Prahaan, minne itsekin menin, niin siinä tuli 107,3 kiloa hiilidioksidipäästöjä, kun taas juna tulee vain 17,1 kiloa hiilidioksidipäästöjä, niin onhan siinä aika iso ero. Ja lentoliikenne tuottaa tosiaan noin 13% päästöistä, kun taas raidelin liikenne vain 0,4%, että on siinä aikamoinen ero. Ja just mä puhuin näistä busseista, minkä mä itsekin jouduin ottamaan, niin tosiaan näiden kohteiden välillä kulkee näitä busseja. Esimerkiksi tämä Flixbus on aika suosittu tällainen niin kuin matkustusmuoto, ja just paljon juttelin ihmisten kanssa hostelleissa, niin monet heistä kulki niille, ja on varmasti oikein käteviä, mutta sitten jos te koette, että niin kuin vaikka ekologisuus tuntuu semmoiset hyvältä asialta, niin sitten ehkä juna on todennäköisesti parempi vaihtoehto. Ja sitten laitakin puhuu tästä Rail Planner-sovelluksesta, jonne teidän se lippu tuleekin, niin siinä se näyttää se, kun sä kuljet sun reittiä, niin se näyttää, että kuinka paljon niin kuin vähemmän näitä hiilidioksidipäästöjä sä oot aiheuttanut kuin mitä sä olisit tehnyt lentomatkustamisella, niin mun mielestä sitä oli kiva seurata. Että sitä kannattaa katsoa sieltä sitten, jos kiinnostaa. Ja no sitten kun on vähän miettinyt, niin ihan ekaksi pitäisi varmaan, tai oikeastaan ihan ensimmäinen niin kohteiden valinnan jälkeen, että miten sä pääset tältä Suomesta muualle, koska Suomesta on ei mahdotonta, mutta aika hankalahkoa ja pitkäkestoista päästä pelkällä junalla. Toki jos olet pohjoisesta kotoisin, niin sitten tämä on huomattavasti helpompaa, mutta kun mä itse olen täällä Helsingistä, niin jos mä olisin täältä ekan lähtenyt tuonne Kemiin ja sitten sieltä Pohjois-Ruotsin kautta olisin puksutellut Tukholmaa ja sieltä eteenpäin, niin siihen olisi mennyt aika pitkä aika. Niin itse en lähtenyt sille reitille, vaan itse valitsin lopulta laivan, koska mulla oli Tukholmassa silloin Harry Stylesin keikka, jonne halusin mennä, ja mä koin, että se oli kaikista paras vaihtoehto mulle, koska siinä oli se majoitus mukana siinä laivassa. Mutta itse asiassa näin jälkikäteen mietin, niin olisin ehkä valinnut lentokoneen, koska se on tosiasiassa ehkä jopa ekologisempi, tai on ekologisempi vaihtoehto ja nopeampi. Mutta täältä Suomesta pääsee laivalla esimerkiksi Helsingistä Tallinnaan, Helsingistä tai Turusta Tukholmaan tai Helsingistä esimerkiksi Saksaan. Ja näistä laivavaihtoehdoista kaikista ekologisin vaihtoehto on tämä Turusta Tukholmaan. Se on Helsingin reittiä niin kuin lyhyempi ja ympäristöystävällisempi, ja siellä myös käytetään semmoisia ympäristöystävällisempiä niin kuin laivoja. Ja sitten Tallinnassa, niin kun, jos Tallinnan kautta menee, niin siinä kannattaa ottaa huomioon, että siellä ei ole sellaista niin kun, ihan suoraa niin kun, junayhteyttä niin kun, tähän Euroopan muuhun rataverkkoon, että siinä niin kun, raja Latvian ja niin kun, Viron rajalla pitäisi sitten vaihtaa junaa, mutta siis kyllä on ihan mahdollista, mutta itse koen tämän Tukholman helpompana. Ja no sitten laivan lisäksi voi tosiaan mennä lentokoneella. Ja siinähän on kätevää se, että sä voit aloittaa mistä sä haluat. Et jos sä haluat vaikka kiertää vaan Etelä-Euroopassa, vaikka Espanjassa ja Italiassa ja Ranskassa, niin sitten voit mieluummin lentää sinne, koska kyllähän täältä menisi paljon pidempää, jos lähtisi täältä ja puksuttelisi sinne Espanjaan asti. Niin tuossa säästää aikaa. Ja se on todellisuudessa jopa ekologisempaa kuin laivamatkustaminen,
vaikka sitä pidetäänkin ehkä sellaisena isona mörkönä ja puhutaan paljon lentomatkustamisen haitoista, mutta laivamatkustus voi olla just haitallisempaa, ja no se riippuu kaikista lentokonetyypeistäkin ja näin, mutta sitä kannattaa pohtia, ja se on ihan hyvä vaihtoehto. Mä itsekin lensin mun viimeisestä kohteesta Pariisista kotiin lentokoneella. Ja no sitten kun sinne kohteeseen asti on päästy, että kun olette valinneet ne kohteet ja että millä matkustatte, niin sitten siellä kohteessakin pitäisi päästä liikkumaan. Niin ihan ehdottomasti Interrailillä mä suosittelen kävelemistä ihan vaan sen takia jo, että siinä näkee kaikista parhaiten sitä kohdetta. Et esimerkiksi mulla ei aina ollut vaikka niissä kohteissa niin montaa päivää, että mulla oli aika niin kuin tiukka tahti tässä mun reissussa, mutta kun mä kävelin ympäri niitä paikkoja, niin sitten mä näin kaikkia kohteita ja siinä vastaan voi tulla kaikkia kivoja niin kuin vaikka kahviloita tai niin kuin nähtävyyksiä, mitä et muuten olisi nähnyt. Ja onhan se niin kuin myös hyvin ekologista, koska siinä ei käytetä mitään liikennevälineitä. Ja toinen vaihtoehto on pyöräily, mitä mä myös suosin. Ja se on tosi hyvä, koska että noista, jos yövytte hostelleista, niin niistä yleensä voi vuokrata tai lainata polkupyöriä. Ja esimerkiksi siellä Sloveniassa, niin mä pyöräilin ihan kaikkialle, mistä mä puhuinkin siitä aiemmin, siinä kun mä puhuin niistä Green Route-jutuista, niin siellä suositaan sitä pyöräilyä ja sen kyllä huomasi, siellä oli kivasti pyöräteitä ja oli tosi helppoa pyöräillä, niin se oli tosi mukavaa. Ja sitten yksi hyvä vaihtoehto on tietysti vielä julkinen liikenne, joka monesti toimii oikein hyvin noissa kohteissa, ainakin missä mä kävin. Ja ne oli tosi helppokäyttöisiä ja aika edullisia. Ja no sen lisäksi tietysti vielä Uberit, taksit, auton vuokraus, mutta ne tietysti maksaa paljon enemmän kuin nämä muut vaihtoehdot ja ei ole niin ekologisia, mutta kyllä niilläkin on varmasti paikkansa. Ja no sitten mä halusin vähän puhua vielä majoituksesta. Näistä kyllä tuosta on vähän puhuttu myös aiemmissa esityksissä, mutta vaihtoehtoja on tosiaan vaikka hostellit, hotellit, Airbnb, Couchsurfing, telttailu, kaikki tällaiset. Itse näistä olin hostelleissa ja Airbnb-kämpissä ja eniten tykkäsin noista hostelleista, koska niissä tutustuu muihin ihmisiin. Niissä on kaikenlaisia aktiviteetteja, niissä on keittiövälineet, eli voi tehdä itse ruokaa, mikä on tietysti edullisempaa ja myös ekologista. Ja sitten ihan semmoinen, että kannattaa mun mielestä majoittua siellä, missä sä haluat liikkua. Sitten voit kävellä ympäriinsä ja kävellä kaikkialla, että sun ei tarvitse käyttää mitään liikennevälineitä. Ja esimerkiksi mä yleensä tykkäsin valita sellaisen kohteen, joka oli melko lähellä sitä niin kuin juna-asemaa. Että jos vaikka tuli joskus illalla, niin sitten pääsee aika nopeasti sinne majoitukseen. Mutta kuitenkin sellainen kohde, mikä oli niin kuin lähellä sitä niin kuin kaikkia aktiviteetteja. Että jos mä halusin mennä jonnekin vaikka sinne niin kuin jotain tiettyjä nähtävyyksiä katsomaan, niin niihin oli helppo päästä. Mutta esimerkiksi Pariisissa, koska siellä lähempänä niin kun keskustaa on huomattavasti kalliimpaa, niin päädyin sitten majoittumaan vähän kauempana. Ja siellä kyllä metrot kulki tosi hyvin, eli se ei sitten tuottanut ongelmaa. Että tuollaisiakin vaihtoehtoja voi miettiä, mutta mun mielestä kaikista kätevintä oli se, kun oli kävelymatkan päässä kaikki. Ja sitten mä voisin tässä lopuksi puhua vielä, että muita vinkkejä, niin jos täällä on vaikka jotain vegaaneja tai kasvissyöjiä, jotka on miettinyt, että miten tämä onnistuu täällä reissun päällä, kun Suomessa ainakin tuntuu, että on tosi hyvät kaikki, aina löytyy jotain hyviä vaihtoehtoja, niin mä ainakin iloisesti huomasin, että yhä enemmän niin kuin löytyy kaikkialta näitä vegaanisia vaihtoehtoja. Ja esimerkiksi tämmöinen Happy Cow-sovellus, sitä mä voisin suositella, että se niin kuin näyttää, että jos jossain ravintolassa on kasvisvaihtoehtoja tai että onko siellä vegeruokaa tai vegaaniruokaa, niin se oli tosi kätevä. Mutta semmoisen huomioon mä tein itse asiassa mun reissulla, että kun
vaikka junaan olisi joskus ollut ihan kiva napata vaikka jostain mäkkäristä nopeasti ruuat mukaan, niin esimerkiksi vegan-ateria ei ihan hirveän monessa muussa maassa ollut kuin täällä Suomessa, niin se oli aika yllätys ainakin ekan kerran, kun ajattelin, että okei, nyt nopeasti tätä junaa vähän jotain syötävää, ja ei sitten kyllä näkynyt sitä haluamani annosta, ja ei välttämättä ollutkaan sitten mitään mulle sopivaa ruokaa, niin se oli välillä vähän ikävää, mutta kyllä sitä ruokaa onneksi aina jostain löytyy. Ja vaikka nyt äsken puhuinkin mäkkäristä, niin kannustan silti syömään paikallista ruokaa ja tukemaan muutenkin paikallisia, koska silloin ne todennäköisesti raaka-aineet tulee jostain lähempää ja se on silloin ekologisempaa ja se pystyy tukemaan just niitä paikallisia. Esimerkiksi tässä kuvassa tämä oli semmoisesta niin kuin kojusta, semmoista markettitapahtumassa, missä oli semmoisia kojuja ja se järjestettiin kerran viikossa Ljubljanassa Sloveniassa ja se oli tosi kiva siellä päästä tukemaan paikallisia näkemään vähän, että okei, tämä on tämmöinen ljubljanalainen kulttuuri, että täällä on tämmöinen toriaine ja se oli tosi kiva mun mielestä. Että kannattaa just googlailla ja selvitellä, että onko täällä jotain tämmöisiä vaikka ruokatapahtumia tai muuta, jos haluaa paikallisia esimerkiksi tukea. Sitten toi yksi vinkki on, että voit ottaa mukaan oman juomapullon ja hyödyntää sitä muovipullon sijaan, koska esimerkiksi jos sä lähdet kesällä, vaikka Keski-Eurooppaan tai Etelä-Eurooppaan, niin siellä on todella kuuma, joten pitää juoda paljon vettä. Ja sitä ehkä tuu heti ajatelleeksi, kun Suomessa esimerkiksi pystyy hyvin kierrättämään kaikki muovipullot, mutta se ei kaikkialla ole niin, että ei ole sellaista niin kuin samanlaista pullon palautusta, mikä on vähän ikävää, tulee tosi paljon muoviroskaa, niin pystyy sitä omaa juomapulloa paremmin täyttää, kun hanavesi on kuitenkin Euroopassa juotavaa monissa paikoissa. Ja sitten vielä näistä aktiviteeteista. Siinäkin voi miettiä tätä niin kuin ekologisuutta ja myös itse asiassa rahajuttuja, koska vaikka ehkä voisi ajatella, että jotenkin ekologisuus voi olla paljon kalliimpaa, mutta todellisuudessa musta tuntuu ainakin mun reissulla, niin tämä ekologisuus on kulkenut enempi sille ehkä käsi kädessä sen niin kuin edullisuuden kannalla. Esimerkiksi monissa kohteissa tarvitaan vaikka veneretkiä, niin mitä jos sittenkin menisi kävelylle tai pyöräilylle sen kohteen ympäri, sinnekin voi nähdä ihan hyvin. Ja mä itse suosittelen tosi paljon semmoisia ilmaisia kävelyretkiä, mitä monissa kohteissa järjestetään, että niitä löytyy ihan niin kuin googlaamalla vaan niin kuin joku että niin kuin ilmainen kävelykierros itse kohde. Niissä sitten jätetään pieni tai ihan niin kuin oma valitsema niin kuin tippi sille, niin kuin, joka pitää sitä kierrosta ja sen näkee tosi hyvin näitä kohteita. Ja esimerkiksi mä tutustuin näillä kierroksilla ihmisiin ja se oli tosi mukavaa. Ja sitten mä lupasin vähän puhua sit pakkaamisesta, niin ensinnäkin kannattaa pakkaa niitä olosuhteiden mukaan, jolloin sinä täytyy ostaa mitään vaatteita sieltä reissusta. Mutta mä halusin ehkä puhua myös siitä, että miten mä itse pakkasin. Mä olin tosiaan 5 viikkoa, mulla oli 50-litrainen rinkka. Itse suosittelen ehdottomasti rinkkaa, sitä on vähän kivempi roudata siellä ympäri kyliä kuin jos olisi joku matkalaukku, mutta totta kai sekin on vaihtoehto. Ja mä koen, että se 50-litrainen oli tosi hyvän kokoinen mulle. Ja missään nimessä ei kannata pakata vaikka 5 viikon edestä vaatteita, vaan esimerkiksi viikon edestä. Ja sitten sä peset niitä aina niissä hosteleissa tai muissa majoituksissa siinä välissä. Ja mä itse suosittelen, että ottaa ainakin tai ottaa 2 kävelykengät, koska itse ainakin kävelin tosi paljon päivässä niin, että olisi ainakin mä koin, että olisi kiva välillä vähän vaihtaa kenkiä, että ehkä satun niin paljon. Ja jos googlaa internetin pakkausvinkkejä, niin sanoisin, että yleensä aina tulee sellainen vinkki, että laita eka kaikki kamat, mitä sä ajattelet, että sä otat kaikki vaatteet, ja sitten puolta se määrä. Niin mä suosittelen ehdottomasti tekee silleen, koska oli mullakin vaatteita, joita mä ehtiikin tullut. Niin, että mä en vaan käyttänyt niitä sillä reissussa.
Ja olihan se nyt silleen vähän ärsyttävää kantaa kaiken, että tosi niin kuin paljon ylimääräistä. Tai joo. Ja jos tulee jotain kysymyksiä vielä tuosta pakkaamisesta, niin voin kyllä vastata, mutta tuossa oli nyt muut vaihtoehdot, jotka mulle tuli mieleen. Joo. Nyt tässä oli tämä mun esitys, että niitä kysymyksiä voi esittää, jos on jotain tullut mieleen. Ja mä haluaisin toivottaa teille kaikille mukavaa interrailia ja onnea, että voititte tämän lipun. Siitä tulee varmaan tosi kiva kokemus. Ja vaikka mä puhun tässä kauheasti tällaista ekologisuudesta ja vähän paasasin toivottavasti ihan liikaa, niin ei niin kuin kannata stressata, että okei, entä jos mä nyt lennän jonnekin, tai entä jos käytän bussia, tai entä jos teen jotain. Ei, sillä, ei kannata ottaa sitä liian niin kuin, tai liikaa stressata näitä asioita. Että, varmasti tulee hyvä reissu, ja ei kaikesta tarvitse keskittyä just siihen, että tästä tulee ihan super tosi ekologista, koska se juo, että sä oot interrailaamassa sen sijaan, että sä vaikka lentäisit kaikkiin niihin kohteisiin, niin on jo malla tavallaan ekologista. No joo, kiitos. Kiitos tosi paljon Vilma sullekin erittäin hyvästä ja kattavasta esityksestä. Paljon varmasti tullut nyt hyviä vinkkejä tässä. Ja meillä on tässä vielä aikataulun mukaan 8 minuuttia aikaa, niin tehdään niin, että mä lopetan tuon tallentamisen tässä kohtaa. Ja nyt varmasti vielä sitten voitte Vilman ja Taikan kokemuksia ja tietoutta hyödyntää ja kysellä vielä kiperiä kysymyksiä. Niin mutta lopetetaan tässä kohtaa tallennus. Ja saa kysyä ääneen. Ja